Tervepä terve, se on Markus tässä, moi ja jatketaan taas tätä Carmageddonia, meillä se on Mad Max, mutta tätä katsotaan myös mitä autoja täällä on. Nää on lukittuja. Siistiä. Pystyy värit valitteen kanssa tää valkoinen. Noita ei saa vielä. Sitten mentiin tämän viimeks. Eli hetki pieni. Otetaan vähän parempi asento tässä penkissä. Noin. Tää on Death Race. Siitä sitten. Katsotaan mitenkä tässä käy. No, mikrofonin kanssa on ongelmia. Tässä Turtle Beachin kuulokkeessa niin pitäisi olla ehkä 2 senttiä pitemmin toi mikrofonin kiinnitysjuttu. Se ei tunne niin kun se jää tänään liikaa sivulla ainakin omasta mielestään. Pitäisikö mä en etsiä kanssa näitä secret-paikkoja? Niitä oli ilmeisesti se pelissä, mitä mä kattelin tuolta netistä videoita. Vai mennäänkö pelkästään kisoja läpitte ja... No, kai niitä samalla tasolla ettei, jos... kai niitä löytyy silleen ajamalla vaan tossa. Jos teillä on jotain ideoita eri peleistä, mitä haluaisitte nähdä, niin voitte laittaa kans kommentteihin. Mulla on toi... Witness kylläkin kesken, tästäkin pitäisi jatkaa tässä joku päivä. Boom. Palettibonus. Se löydettäis täältä. Boom. Oho. Oho. Hetkinen. Jaa niin joo. Unohtu taas vaihtaa se ohjaaja. Meillä on tää huono ohjaaja. Huono ohjain tällä kertaa. Mä näkään tykkää tosta dynamikä, ettei kai tätä voi käyttää johonkin hyväänkin tota instant handbrakea. Hui. Oho. Tuo Lamborghini hajoo kyllä helposti. Käydään myös katsoa mikä live show täällä. Boom. Huo, tällainen lehem. Tsh.
Etkö on jotain pingiin? Oh. Erikoista. Boom. Huppisto. Alta pois, täältä tullaan. Hetkonen. Mihin se meni? Tuolla. Lähdetään perään. Hui. Mikäs tää on? Oh. Boom. Tää Lamborghini vaikutti aika helpolta. Räjäytellään noita tosta vähän. Pinball mode, ja niin tää on osut johonkin seinään niin poin. Hetkonen, mutta eikös? Vai oliko tää niinku... Jos tää olikin tai... Ok, ilmeisesti se kuitenkin joutuu ihan kisoon. No sit me lähdetään vetään kisoon. Olis pitänyt ehkä lukea vähän paremmin. Koska toi heräs taas henkiin toi lampomies, niin... Lähdetään nettiin se ykkös checkpointti sitten. Ui. Mikäs tää? Koira. Alta pois, täältä tullaan. Checkpoint. Eli kolme kierrosta, kun tässä pitää sitten ajaa ilmeisesti. Ui, läheltä menee, mutta ei kuitenkaan. Paljon mulla on rahaa? Aika paljon. Menee ohi checkpointeista. Driftailee. Boom. Kaikki matalaks. Mä ajattelin, tää valkoinen auto on ehkä parempi, kun tässä näkyy veri paremmin kuin siinä punaisessa. Osuuko? Ei osu, ei hypänny edes. Sieltä tulee joku pyöräilijä niinku oikeassakin elämässä. Pyöräilijä kyllä hyppii oikeassakin elämässä sillä tielle melkein aina. Mä mielestä niitä mitä se tuo jalkakäytävällä, kun tulee... Se on ihan autotielle, niin nehän on aina alla, niinku tolleen. En mä nyt ihan oikeesti tolleen näin, mutta... Lähes tulko. Hypitään vähän jos... Ei kun ei toi alukko. Mitäs kaikki on? Tossa oli meidän kenguru hyppy. Oliko meillä muita? Tää oli... Oho, hoppista. Tosta. Hetkinen, missäs kaikki muuta? Hui. Sehän meni hyvin. Kenguruhyppy, hypitään tosta ylittää. Ihan muutama. Koska mikä ettei. Hypitään tostakin. Hui, ei ollutkaan enempää. Päästiin kuitenkin. Tästä keskeltä niin... Ei, vauhti ei riitä. Eli kolme kierrosta voi... En tiedä. Voi olla, ettei me ehkä voiteta tätä. Täytyy vetää nyt ihan täysiä vaan. Ois huomannut tosiaan alkuun, että... No ei se väliä, tää on sen verran hauska peli, että...
siitä. Osa noista tyypeistä hengaamaan keskellä katua tuonne. Joten tosta läpi. Hui. Oppista taas tää sekoinen. Pleikkari ohjain. Tosta pyöräilijä mukaan. Boom. Tong. Hetkinen, mitä sehän on voittanut jätä. Eli mitäs se nyt käy? Eli tätäkään ei pysty sitten voittamaan niin kuin näin. Ei ilmeisesti pysty voittamaan sillä kolaroimalla. Te muista seuraavalla kerralla. Käsijärjellä tosta oppista. Jostain syystä tähän ei saa oikein tarpeeksi vauhtia. No melkein tällä kertaa. Se oli lähellä, se ajoi kaksi maalissaan. Sieltä miljoonaa vasta. Otetaan sitä pari jalankulkijaa mukaan. Ei, pysähti just. Korjataan vähän meidän ramua. Saa nähdä, pääsekö tällaista se jatkoon seuraavaan kilpailuun. Aha. 194 jalankulkija on ajettu. Ajettu yli. Mitäs? Aukeeko meille seuraava maa? Toivottavasti. Boom. Okei. Lisää upgradeja. Okei. Tästä varmaan. Hetkinen, meneekö sä niin kuin... Okei, joo joo. Katsotaan, tuliko tänne upgradeja meidän autoon. Nähdään vähän. Part shoppi. Niin, niin, täältä pääs vielä. Mitäs tää tekee? Ostetaan semmonen. Joo, aika sillä väliä. Koska tulee, ei tuu vielä uusia vanteita. Mä olisin nää mustat vanteet, ne näytti hienot. Aata, mä muistan ton Vladin. Niin tää klassikkarma on toi, missä pääsee tuhoon kanssa noita muita. Eli toi Death Race oli, että pitää vetää ympäri tätä rataa ja tälleen. Täytyy se muistaa sitten ensi kerralla.
tää nyt se uusi kenttäkin, että katsotaan mitä... Mitä tää tuo tullessaan. Vaikuttaa hyvältä, kun ainakin hyppyreitä ja kaikkea muuta, niin... Saa nähdä. Kaikki lähti eri suuntaan. Toista on täällä lomailemassa. Me vedetään vähän palasiksi kaikki. No. Vähän häirittävä tähän ohjaimeen. Vika tosiaan. Kaikki se on rivistä. Korjataan vähän. Hui. Huppisti. Tää menikin heti paljon vaikeammaksi. Mitäs? Tiedän, ettei varmaan kauheasti kantais koleraa. Ja aina mikä ette. Oho. Hajoa niinku käsiin tää auto nyt. Boom. Kerääs kattoo vähän, että mitä täällä on. Lehmälläkin on sellainen biohazardipuku. Katsotaanpas. Boom. Mielenkiintoinen setti. Oliko tänä? Ei, mulla on toi bubble car. Boom. Mihin mä oon menossa? Silent but deadly. Tää onkin hyvä. Täältä taitaa tulla ei kun nää on jossain muualla. Mälläkeen tuli nokkakolari hypyssä. Banaani. Se ei tänne olla kisassa mukana. Hetkinen, vaihdetaan tuonne. Räjäytellään vähän näitä jalankulkijoita. Oho. Katsotaanpas. Minne se oikein meni? Oho. Täällä menee toi... Tämä tyyppi. Ei. Hetkinen. Oh.
Tää on itse asiassa aika hankala kenttä saada niinku tuhottua näitä muita tyyppejä. Mutta ei oi. Just huomasin, että se oli siinä. Ne tulee. Tää on toi jollekin tuhottu jo. Oho. Tän auto meni kahti. Onneksi sen saa. Takasin kasaan. Sehän meni hyvin. Kierrätään täältä. Vähän. Hoppist. Mitäs nyt tapahtuu? Turbo-opponent. Tulee meilläkin on kyllä. Turbo. Missäs toi yksi tyyppi menee? Tuolla. Otetaan tosta hyppy ja käydään kattoo. Se saadaan ehkä tuhottua nyt. Laitetaan sitä tänne. Boom, se hajas siitä. Tää onkin itse asiassa aika hankala auto tuolta. Vähän pienissä tiloissa vedetään nyt kyllä. Tää on oikein hienoa, kun tää tekee. Missä se menee? Nyt lähdetään jonnekin. Mikäs tää on? Kebappi. Hypätään pois ja... Oi. Sillä lailla. Nyt jos saatais toi tuhottua veneen. Boom. Missä lensi? Täältä vähän silleen enää taka-akselia sillä autolla. Tätä saadaan tuhottua tästä. Boom. Se on itse aika kestävä. Jos miettii... Taitaa olla neliveto. Yes. Sen sai siitä. Ihan kiva, ihan kiva. Vähän se meni tällaiseksi. Tommoseksi. Parempi olisi sitten olla, jos... Oltais ollut tuo... Niinku kentällä ja ajattu vähän enemmän kolareita, mutta mun... Kyllähän se nyt ihan... Hyvin tolleenkin meni läpi. Death Race, be the first to complete 3 laps.
sitten. Jos tällä kertaa voitettaisiin se. Voisi olla vähän parempi. Parempi. Tää kyllä vaikuttaa aika hauskalta peleiltä. Jos tosiaan ensi kerraks muistais vaihtaa tuota ohjainta tähän. Tää on vähän tämmönen. Niin, tässä pystyy varastamaan toiselta kierroksia. Aivan. Mitäs täällä räjähdellä? Se oli kyllä aika hieno. Pyöräilijät tulee taas hyppiin tielle. Tässä on käytetty mielikuvitusta näissä ratojen suunnittelussa tässä pelissä. Ja se on ihan hyvä. Näissä on aika paljon vaihtelevuutta ja nää eroa kuitenkin tällaista normaalista Forza Gran Turismo -meiningistä. Aika paljonkin. Boom. Alta pois, eli kannattaa seistä niin. Lähdään tiereen unoa tästä. Hui. Mielenkiintoisessa paikassa. Tosta. Aha. Itseasiassa toi. Oho, kaikki väistö. Huppista. Siinä on yksi kierros. Korjataan välillä vähän. Ja niin. Tonne. Ei kannata pyöräillä tien. Mitäs tapahtuu, jos mä aloitan tän bubble caria vähän tosta? Ilmeisesti se osuu noin. Tampas. Oho. Älä tipu, älä tipu, älä tipu. Tosta. Checkpoint. Pystyy.
tanssii täällä. Sitten vielä yksi kierros ja... Yksi kierros ja... Sitten ollaan niin kuin... voiton puolella. Tosta. Ja niin, täytyy muistaa, että se mennään tänne päin nyt. Askel hyppy. Taas tuli pyöräilijä. On ne vaan semmosen pyöräilijältä. Pysy siellä omalla puolella. Mä ajattelin, että se vähän veti johonkin suuntaan, mutta... Kas kummaa, täytyy vähän korjailla välillä. Nää autot on kyllä tehty aika hienoiksi. On käytetty mielikuvitusta ja... Oho. Onkohan tässä samanlaisia missioneita kuin noissa aikaisemmissa, esimerkiksi tuossa, mikäs tää on tää, kakkosessa, oli ainakin niitä erilaisia hoppista. Kakkosessa oli niitä erilaisia missioneita, mun mielestä sen tehtiin aina, oliko siinä kolme kisaa ja sitten tuli semmonen niinku joku special missio, niin missä piti esimerkiksi tuhota jotain antenneja talon katolla tai jotain vastaavaa. Semmosta oli ihan mielenkiintoisia kanssa. Oho. Ja siitä taitaa tulla... Noin. Jees. Siinä oli taas jakso Carmageddonia. Palataan taas ensi kerralla. Kertokaa mitä pidätte ja pistäkää peukkua ja tälleen. Se on moi. Moi moi.